Aloitin tässä hiljattain viljelyn. Mutta ei siitä vittu tuu mitään, kun kaiken maailman mutiaset käy vittu pöllimässä mun perunat. Saatana. No ei siinä mitään, kyllä ne lyijyä tottelee. Yhdellekin näytin kaapin paikan tossa eilen. Rauhoitu! No mitä vittua? Nyt siellä on taas yksi! Ja nyt loppu se ryöstely, saatana, multa kullinen! Mitä? Näyttää siltä, että tästä tulee todellinen taistelu! Syö lyhyä, saatana, kullihova! Mua ottaa uudet perunat! Ja sua ei oota mikään muu kuin läjä koiran paskaa! Vittu! No mitä paskaa? Tiedätkö mitä? Tää on ihan meidän hommaa. Vittu osu. Ja seuraavaks mä kusen sun päälle. Mitä vittua? Onks se Ripa? Kyllä, kyllä vittu. No mä katoinkin, et on tutun näköinen kaveri. Joo, ei kun mä oon täs istutellu vähän perunoita, joo. Joo. Niin. Lähetäs kaljalle, joo. Lähetäs kaljalle. Joo. Se oli tosi hauskasti tehty, kun sä pöllit ne mun perunat. No en mä ois ikinä niitä pöllinyt, jos mä tietäisin, että oot sinä asialla. Eihän noi ees on mun maita. Kuinka niin? No, seurakunnan maitahan noi on. Häh? Mä oon kato nykyään pappi. Pappi? Joo. Mistä lähtien? Tossa tunti sitten valmistui. Mitä vittua? No näytä sun väestä sun asetta. Se on iso ukin mutka. Joo, mutka. Joo, koitti tappaa Jorma Uotilan tuolla 94. Jää, sehän on ihan hinttiä. Ei osu. Teidän tällä, siis parhaitenhan tää toimii, kun tän purkaa osia. Vittu vaikka heittää vihollista. Onko näin? Joo. Vittu ammut muuten mua sinne. Ei näytäs vähän tätä sun asetta. Joo, se on iso papan vanha mutka. Mutka. Vanha mutka.